Sunni Perki tässä terve Jyväskylästä. Ja tänään on aiheena kasvojooga. Tehdään vapauttavia liikkeitä tänne niskakaulahartian alueelle ja kasvojen alueelle. Tämmönen rentouttava hetki sinulle itsellesi. Aloitellaan sillä, että istahda sopivaan tuoliin ja anna jalkapohjien tuntua alustalle ja tunne istuinkyhmyt sinne penkille istuimille, missä istut, ja annat rangan kannatella sinua ja pyörätä muutaman kerran hartiat, olkapäät silleen isosti laajasti ympäri. Sopivalla hetkellä vaihdat sen kiertokulkusuunnan. Hyvä. Ojenna oikealta kättä hiukan sinne viistosti ja sitten jos pääset omalle iholle, niin mennään sieltä solisluun alta. Solisluukuopasta sitten hartiata olkapäätä kohden. Vapautellaan siellä kaulan lihaksen kiinnityskohtaa ja myös siellä rintalihaksien kiinnityskohtaa. Löydetään parempi asento sinne hartiakaarelle. Sitten voit pysäyttää ja hiukan painaa alaspäin ja kallistaa sitä poskipäätä ylöspäin. Hengitellä rauhallisesti sisään ja ulos. Kokeile, kuulostele, voisiko siellä lähteä ikään kuin kiertämään ja kertomaan kaverille eitä, eli kuulostele kiertoliikettä. Sitten liike saa pysähtyä ja päätätkin mielesi ja sanotkin, että kyllä kyllä, eli kallistain. Ja oikein rauhallisesti pyrit hengittämään, et pidättele. Lopuksi voi vähän kuulostella kaikkia eri suuntia, mihin sinne on hyvä sun viedä. Vapauta kämmenet ja käsivarsia, kallista leukarintaa kohden ja niskan kaulan kautta ojenna pääpystyasentoon. Tehdään toinen puoli. Käsivarsi sivulle auki, sitten sormilla joko ihan ihoa vasten tai sitten paidan päältä. Sivelet sieltä solisluukuopasta solisluun alta hartialta olkapäätä kohden. Ikään kuin vähän muovailisit. Pehmennät. Pysäytä ja hiukan painat. Ja sitten poskipäätä yläviistoon kurottaen. Ja taas mennään eillä ekana, eli siellä kallistelet. Ja sitten voi lähteä vähän kiertelemään. Ja vähän kuulostella omia kulmia. Vapauttaa käsivarren kämmenen, leukarintaa kohden, pidennä niska, pidennä kaula. Pyörätä uudestaan hartioista olkapäistä. Vapauttaa seuraavaksi kasvojen aluetta. Ota kämmenistä kämmen kuppi. Aseta poskipäiden alueelle ja sormet todennäköisesti menee sulla sinne otsan alueelle. Tunnustele kämmenen ja sormien avulla iho ja ihon alla olevaa kudosta ja kevyesti lähdet pyöräyttelemään sieltä ja samalla kevennät otsan aluetta, poskien aluetta ja silmien ympäristöä. Silmät voi olla suljettuna. Antaa silmien levetä luomien alla. Ja vaihda
pyörimisen kiertokulkusuuntaan. Vapauta kämmenet, välipyöräytykset hartioille, olkapäille. Ja aina jos tuntuu, että kädet ja hartiat väsyy, niin laske ja tule uudestaan. Laitetaan kämmenkupit nyt seuraavaksi sun korvien ympärille. Tässäkin harjoitteessa voi olla silmät kiinni tai auki, mikä tuntuu sulle parhaalta. Ja nyt taas tunnustele sieltä, mikä kohta kämmenistä, sormista osuu sun poskien alueelle ehkä, leukanivelen alueelle, korvien ympäristöön, sinne ohimolle, ohimon lihasta kohden. Ja mikä kohta siellä lähtee kämmenten ja sormien avulla pyörimään, niin pyöräytä. Kevennä alaleukaa. Anna kielen löytyä sinne suulakea kohden ja ajattele, että se suulakikin nousisi ylöspäin ja takahampaiden väliin anna paljon tilaa. Sopivaan hetkeen vaihda kiertokulkusuunta. Pysäytä, vapauta ja välipyöräytykset taas omiin hartioihin, olkapäihin. Hyvä. Otat etusormen ja peukalon, asetat sinne sun korvan ympärille, annat posken nojata sitä kämmentä vasten ja kyynärpää voi nojata sun toista kämmentä vasten. Täälläkin voi rauhoittaa oman katseensa ja nyt antaa posken levätä kämmenen päällä ja hieroa kevyesti taas posken aluetta, korvien ympäristöä. Pyörimisen suuntaa voi vaihtaa. Kevennetään sitä purulihaksen aluetta tälle hellästi. Liike saa pysähtyä. Ojenna pää hetkeksi aikaa. Ota kämmenen alue sinne ohimon syvimpään kohtaan. Anna taas kämmenen olla asennossa, johonka ohimo voi nojautua ja sieltä pyöräyttelet. Kämmen voi siirtyä sinne vähän hiukan ylemmäs korvaan yläpuolelle. Vapauttaa sieltä ohimoalueen lihaksen kireyksiä. Pikkusen siirrät vähän eri kohtiin. Sieltä sitten auta käsisi varrella pään ojennus. Neljäpiikkisellä ohimosta korvan ympäri, niskan, kaulan kautta sivelet solislukuoppaan asti. Toista uudestaan. Nelipiikkinen sormikampa. Siveltää sieltä. Voi olla vähän napakampi ote siellä ohimon ja korvan ympärillä ja niskan kaula-alueelta sitten yrität saada oikein kylmiä väreitä aikaiseksi. Toista vielä kerran. Tämän jälkeen tehdään pieni tunnistustehtävä. Kädet voi vapautua. Jos on turvallista olla siinä paikassa, missä olet, niin kevennä katse sulkemalla silmät ja vähän tunne aisti, mitä tuntuu sieltä sun otsan alueelta.
ohimon alueelta, silmien ympäristöstä, poskien alueelta, huulten alueelta, leuvan alueelta, korvien ympäristöstä, niskan, kaulan, hartian, käsivarren alueelta, siltä puolelta juuri, jonka teit. Tunne ne tuntemuksesi ja voit vertailla, miltä tuntuu toiselta puolelta. Jos tunnet eroja, niin luota niihin kehon tuntemuksiin, ja jos siellä ei ole mitään tuntemuksia, niin luotat myös siihen, että sekin on myös yksi tuntemus. Tämän jälkeen päätä itse, onko silmät kiinni vai avaat. Tehdään toinen puoli, eli etusormi. Ja keskisormi löytyy taas sieltä korvan ympärille. Anna posken nojautua. Toisella kämmenellä voit tukea sitä kyynärtaivetta ja antaa taas hellät ympyrän muodot muodostua sieltä. Rauta oma hengitys. Kevennät hartioista olkapäistä. Vapauttaen leukaniveleen tilaa, vapauttaen sinne purulihasta. Vaihda ympyrän pyörimisen suuntaa. Liike saa pysähtyä, välillä ojenna käden avulla ja sitten löytyy se kämmen sinne ohimokuoppaan ja taas anna tunne, että sieltä lähtee ohimon alue vapautumaan. Vaihda ympyrän kierto suuntaa. Vähän siirtelet kohtaa. Ja tähän voi käyttää niin paljon aikaa kuin itsellä löytyy. Pienikin aika toki riittää. Sitten pään ojennus, sormikampa lähtee liukumaan ja kylmiä väreitä aikaiseksi. Tee vielä kerran. Sitten pieni tunnistus, miltä siellä nyt tuntuu siellä sun otsan alueella, ohimon alueella, silmien ympäristössä, poskien alueella, huulten alueella, leuvan alueella, korvien ympäristössä, niskan, kaulan, hartian ja olkapään alueella. Hyvä. Otetaan sitten sormet otsalle ja tehdään pianon pimputuksia. Helpotetaan sitä otsan aluetta. Pianon pimputukset saa jatkua silmien ympäristölle ja poskien alueelle ja huulen ympäristöön, ylähuuli, alahuuli ja leuan alueelle. Sitten käyt pimputtamassa omia kohtia, mitä löytyy sieltä. Sormet kyllä löytää. Hyvä, vapauta kädet, pyöräytä hartiat. Sivele sieltä paidan sisältä ikään kuin niskan kaulan alue ja huokase ja pysäytä. Sieltä vielä lymfat kiertämään niin, että saadaan vapautusta aikaiseksi. Ja kerran vielä. Hyvä. Ota etusormella koukku. Siellä meillä molemmilla tulee huoliryppyjä, ikään kuin niitä sibeliusryppyjä, niin otetaan sieltä vähän kireyksiä pois.
kulmakarva etuosasta. Vaihda toinen puoli, etusormikoukku, toinen sormi tukemaan sinne ohimon alueelle. Hyvä. Sitten sormesta ikään kuin sormipinsetit, löydä sinne kulmakarvojen sisäsyrjälle ja kevyen napakat otteet, ikään kuin muotoilisit omat kulmakarvat. Ja kerta vielä. Hyvä. Vapauta kädet, pyöräytä hartiat, olkapäät. Sitten tehdään lämmin peitto kasvojen eteen kämmen kitkalla. Laita kämmenet sinne kasvojen eteen, älä laita ihan kiinni. Sulje silmät. Anna lämpöpeiton nostattaa, kohottaa sun poskipäät, huulien ulkonurkan, silmien ulkonurkkaa kohden. Vapauta kämmenet, avaa katse ja anna hymysi loistaa.